Veljen femme fatale, kohtalokas nainen, Emma Sumac, nainen, jonka ympärillä pyörivät monenlaiset myyttiset huhut tai tarinat. Kerrotaan, että hän oli viimeisen Inka-valtiaan Atahualpan tytär, mutta sitten tulivat taas pahat kielet, jotka väittivät, että hän on kotivaimo New Yorkin Brooklynista nimeltään Amy Camus. No, Perun hallitus vahvisti Emma Sumacin syntyperän vuonna 1946 ja totesi, että kyllä Emma on viimeisen Inka-valtiaan tytär. Tämä nimi Emma Sumac on kitsua ja tarkoittaa kaunis kukka. Sumac siis oli harvinaislaatuinen äänialaltaan 4 oktaavia ja hän toimi aktiivisesti aina tuonne 1900-luvun loppupuolelle saakka. Vieraili kotimaassaan Perussa vuonna 2006 ja 2008 hänestä sitten aika jätti. No, mitäpä tapahtuu, kun Mambon kuningas Perez Prado orkestereineen tarttuu perinteiseen hyvin klassiseen boleroon? Ei siitä ainakaan ihan sellaista tule kuin odottaa pitäisi, vaan siitä tulee tällaista. Thank you.